se kuuluu ja näkyy. Ei tarvi mitään esittää, se on hullu ja häjyy. Raha täällä haisoo, se pultuussa käy. Se on hullu ja häjyy. Kuksi päällä herrasmies on muuttuva sävy. Monet haluu likollensa kuuluisa vävy. Luuri sorottelee 6 000 käy. Se on hullu ja hullu ja hullu ja häjyy. Rakennettu oma kulttuuri ku palapeli. Uitu haasteet läpi liukkaasti ku kalat vesillä. Vuodesta toiseen meitä yhdistää tää sama veri. Ylpeästi on tehty töitä sillä valametilla. Tehdään häjyl tyylillä, häjyl isolla tasolla masi. Niin kuin ison talo Antti, mut vielä isommaton kassi. Oota pari vuotta, meit kuvaa paparazzi. Kun joka kulman taka meidän taval palaa hatsi. Hei, palkas taso jolla yrittää ja henkisiin. Lantakassoil tehty hyvin.